Morjesta! Tänään taas maistellaan Snellmanin salamisnäkkiä. Smoky jalapeno. Onko savua? Onko mausteisuutta vai peräti tulinen? Nyt mennään. Tän näköisiä, eli porsaanlihaa. No tuota se on jotenkin tolleen taittais, mä aina yritän nyt lukea sitä tai kuvaa. Kyllä tässä selkeästi semmonen savusuus niinku tuoksuu enemmän kuin siinä naturellisi. Joo, suolainen. Savusuus. En tiedä. Jos maistuu, että tässä olisi varmaan korianterin siementä. Ei. Rosea pippuri. On se mitä tuolta tulee niinku läpi. Että jos me pitäisi arvaa, vaikka se on rosea pippuri salami. Hyvän makuinen. Mutta smoky jalapeno. En tiedä. En kyllä löydä. Oikein kumpaakaan. Hyvän makuinen. Ei smoky jalapeno. Ehkä se orkkis oli parempi kuin tämä. Noniin. Kiitos. Nähdään ensi videon parissa. Moro moro.